kasvukausi on hiipumassa ja ollaan kohta siirtymässä talvilepoon. Mutta ennen sitä ajattelin kylvää herkkuja ensi kesäksi. Monen kasvin siemenellä on kova kuori, jonka vuoksi ne itävät todella hitaasti. Joten kylvän siemenet ulos jo syksyllä, niin ne itävät nopeammin keväällä, kun maa on vielä kostea talven jälkeen. Tämän takia syyskylvö auttaa saamaan aikaisemman sadon ensi kesänä. Syyskylvöihin sopii erilaiset juurekset, niin kuin esimerkiksi porkkana ja retiisi sekä mustajuuri, palsternakka ja myöskin tilli ja persilja ja miksei pinaattikin. Parhaiten syyskylvölle sopii lava- tai kohopenki, josta lumen sulamisvedet huuhtoutuvat pois, eivätkä siemenet jää veteen seisomaan. Paras aika syyskylvöllä on myöhäissyksy, mutta kuitenkin ennen kuin maat jäätyy. Esimerkiksi Pohjois-Suomessa niin syyskuun lopussa tai lokakuussa. Ja ei liian aikaisin muuten, niin siemenet itävät jo syksyn aikana. Nyt vielä nimilaput kylvöille, niin muistan keväälläkin, mitä kasvaa missäkin.